Halai. Sattuuko sua johonkin? Se olisikohan sun sittenkin pitänyt jäädä sinne kotiin. Vittu. Matsaflunssassa pitää juoda paljon. Tää Borealas on taivas. Tuu kokeilemaan. Mitä? Tulepa! No, hyvä on. Ai, mitäs? Mä luulin, että sä haluat, että mä... Mä haluan, että sä kerrot mulle, missä mennään. Onko niistä terapioista tosiaan? En tiedä. Kai tässä on vaan tunnustettava, ettei mua mitkään terapiat pysty enää auttamaan. Eihän se tietysti mikään puolustus on. Mistä sä voit olla niin varma? Väkivaltaisuus ja peliriippuvaisuus, ne on isoja asioita. Kun kerran on ollut vankilaissa, niin on jäljellä vaan kaksi vaihtoehtoa. Joko tappaa homoja. Omaan kylpyammeeseen. Ja jatka eteenpäin. Ja kadulla... Ja läheistä... HIV. Menettämisen jälkeen mä päätin valita... Päästäänkö se hivelemään osin komeita lihaksi? Mä tiedän, että sun on vaikea uskoa näitä mun sanoja. Tää on vaan niin hirvittävän vaikea puhua omista ongelmistaan täysin ventovieraalle ihmisen. Mun ei tarvi selitellä sulle yhtään mitään. Tää ei kuulu sulle millään tavalla. Ja nyt turpo kiinni. Pidätkö sä mua ainakin idioottina? Älä kuule y... Aha. Aluksi mä ajattelin... Ole sinä noita hiljaa! Minä sanon, että hiljaa! Vai että oikein... Hiljaa! No, eikö se nyt ole päivänselvä? Mut se ei tarkoita sitä, että mä heittäisin mun järkeni tonne altaan. Sinne vaan! Sillalta alas. Totta kai sun menneisyys hirvittää mua, mutta... Musta on hyvä, että sä kerrot mulle sinne. Niin varmaa, joo. Moni olisi voinut. Mulla on aika paljon kokemusta miehistä, joille totuuden muuntelu ja peittely ei ole mikään ongelma. Epäilemättä. Mutta valheet on aina pahempi kuin totuus. Mä toivon, että sä muistat sen myös jatkossa. Sä siis annat mulle vielä perusetta. Ehkä. Mutta muista, että jos mun kanssa alat myrkkyillä, niin kakkoseksi jäät. Ja vielä pesäpallo mailla. Vittu. Sopii yrittää. Huomra! Senkin vesipeto, mulla lihakset ihan jumissa, kun yritin polskia sun perässä. Isma Laitala. Helvetti. Peto! Niin. Voit sä antaa mulle persettä? Mitä sä sanoit? Ei, nyt sä käsitit ihan väärin. Mene pois, mä haluan olla yksin! Minä pysyn tässä. Mut kun en mä semmoista kaipaa. Pahe. Sulla on niin pehmeä. Perse. Se on ihan niin taikavarvo. Sivelis. Ismo. Mä en aio tänä yönä muuta kuin nukkua sun kanssasi. Mitä helvet? Mitä? Kuules tyttö! Vittu. Auki tai tapahtuu hirveitä! Ja jos se ei neidille passaa, niin... Tapaa sun! Sillalta alas. Mä tiedän. Mitä? Se, mitä sä kerroit mulle sun menneisyydestä, niin... Turpo kiinni. Onko siinä vielä vähän sulattelemista? Vittu. Mikä nainen? Voisit sä kuitenkin vielä vähän... Niin varma! Ihanalta. En ikinä. Vittu, mikä sotku. No Vietari, joka on Vietari. Ja se on Darbe. Ihahaa. Sä oot pilannut mun maineen. Toivottavasti sä nyt oot tyytyväinen saavutuksessa. Joo. Ja nyt sun pitää päättää, että haluatko sä kuoharia ja mansikoita ennen vai jälkeen? Ennen vai jälkeen minkä? No jos sä lisävihjeitä kaipaat, niin kyllä sekin järjestyy. Ai jaha! Sähän sanoit sulla eilen, että... Eilen mä en ollut vielä valmis. Mutta kun mä tänä aamuna heräsin sun vierestä, niin mä tajusin, että sua ei voi vastustaa. No niin! Niin. Ei muuta kuin lapsien teko. Pannaanko persettä? Piti päästä leikkimään. Sonne! Ja nyt ulos täältä! Nyt sä pakkaat sun kamas ja heti. Meinaatko sä saattaa mut ihan kotiin asti? No en todellakaan. Kyllä mun täytyy nyt lähteä loikoilemaan. No mitä
pitäisikö munkin tulla? Ei, missään tapauksessa. Lähde sä vaan. Sillalta alas, junan eteen. Voi kun sä nyt hemmottelet mua. Itse asiassa sä oot kyllä aika... Paska! Sängyssä. Niin, mut kun kaikki kaikkoo mun ympäriltä. Ai mitä? No, tutut ja tuntemattomat sukulaiset kai soitan. Sinä turpa kiinni nyt! Tässä maailmassa ei oo ketään, joka välittäis musta. Haluut sä turpaas? Minä en mitään epämääräisiä hurjasteluja harrasta. Joko sä oot mun kanssa tosissas tai et ollenkaan. Vois olla. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Ellet sä välttämättä halua joutua vankilaan! Pois. Voi perha! Tän perha! Hillit hevosetkaan ei saisi mua pysymään erossa susta. Voi hemmelin pitkä kynsi.